Moi. Tervetuloa tänne VenTV-tunnelmaan. Venäjä jatkaa raivokasta hyökkäystään Itä-Ukrainassa. Vieläköhän muuten Markku Kangaspuro, Heikki Patomäki ja muut niin sanotut vasemmistointellektuellit kuvittelee, että tämä Venäjän hyökkäys johtuu Naton niin sanotusta laajentumisesta. Mitenköhän nämä entiset tai nykyiset kommarit on onnistuneet aina olemaan tai lähes aina olemaan täysin väärässä erilaisissa kansainvälisissä kysymyksissä. Joka tapauksessa on tärkeää tukea Ukrainaa, koska Venäjän voitto johtaisi erittäin vaaralliseen ennakkotapaukseen koko Euroopan kannalta. Ukrainan tukeminen tarkoittaa riittävästi sopivia aseita. Nyt sitten panssareita toivottavasti ollaan antamassa. Nyt on torstai-ilta, sanottakoon huomenna perjantaina voi tulla päätöksiä. Mutta mitä se Saksa edelleen panttaa? Pelkää eskalaatiota. Mitä eskalaatiota vielä voisi Venäjä tehdä? Tietysti ydinaseet, mutta järkevästi ajatellen. Tuki Ukrainalle. Gibril Massakui on Suomessa asuva afrikkalainen mies, jota syytetään Afrikassa tehdyistä raaoista rikoksista, murhista, kidutuksesta, raiskauksista. Mutta syytetään Suomessa. Tätä oikeutta käydään suomalaisten veronmaksajien rahoilla. Käräjäoikeus kävi ainakin kerran, taisi käydä kaksikin kertaa paikan päällä kuulemassa todistajia, asianosaisia. Suomalaisten veronmaksajien rahoilla. En kannata rankaisemattomuutta. Päinvastoin on tärkeää, että erilaiset murhamiehet, terroristit saadaan edesvastuuseen raoista rikoksistaan. Mutta miksi tämä afrikkalaisen miehen Afrikassa tekemät rikokset kuuluvat suomalaisten veronmaksajien maksettavaksi? Minun mielestäni eivät kuulu. Nyt juttu on hovioikeudessa Turussa ja hovioikeus tulee myös menemään paikan päälle. Eli sen 2,5 miljoonan euron lisäksi loppulasku tulee varmasti olemaan vähintään tuplasti, vähintään 5 miljoonaa euroa. En kannata rankaisemattomuutta, mutta on olemassa erikoistuomioistuimia, on olemassa kansainvälinen rikostuomioistuin, on olemassa muita oikeusjärjestelmiä, jonne tällaiset jutut kuuluvat. Eivät kuulu veronmaksajien, suomalaisten veronmaksajien piikkiin, että Afrikassa tehdyt, afrikkalaisten tekemät rikokset käsitellään suomalaisen oikeusjärjestelmän puitteissa, eli suomalaisten kustantamina. Se ei ole oikein. Olen puhunut Marinin vasemmistohallituksen vastuuttomasta talouspolitiikasta ja holtittomasta velkaantumisesta niin paljon, että useimpia teitä varmasti jo kyllästyttää koko aihe. Kuitenkin on nyt pakko sanoa, että tällä viikolla tuli uutinen, jonka mukaan valtion korkomenot tänä vuonna eivät olekaan se 1500 miljoonaa euroa, niin kuin aikaisemmin oli arvioitu, vaan 2400 miljoonaa euroa, eli 900 miljoonaa euroa enemmän. Eli tämän vuoden korkomenot 2,4 miljardia, viime vuoden 800 miljoonaa, kolminkertainen määrä korkomenoja tänä vuonna. Kaikki ei tietystikään johdu Marinin hallituksen aikana otetusta velasta, mutta kyllä se velkaralli tällä vaalikaudella on ollut tosi hurjaa. Tällä hetkellä, näinä päivinä ja viikkoina, Marinin hallitus on neuvotellut sinänsä perustelluista tukipaketeista. Sähköön 400 miljoonaa, maataloudelle 130 miljoonaa, hoitojen purkamiseen 300-700 miljoonaa, satojen miljoonien lisämenoista tarpeellisiin, tärkeisiin kohteisiin. Mutta kuinka monta tuntia tai minuuttia on käytetty siihen, että kun saatiin tieto, että korkomenot paisuukin 900 miljoonalla, niin kuinka monta tuntia tai minuuttia on käytetty siihen, että olisi mietitty säästöjä jostakin vähemmän tärkeistä, jotta korkomenot sitten jatkossa eivät nousisi tällaista vauhtia? Kuinka monta minuuttia? Ei minuuttiakaan. Samalla kun tehdään satojen miljoonien lisäpaketteja sinänsä tarpeellisiin kohteisiin, ei minuuttiakaan käytetä siihen, mistä vähemmän tärkeästä voitaisiin säästää. Jos me ajatellaan tätä 2400 miljoonaa euroa, joka tänä vuonna on käytettävä korkomenoihin maailmalle, mitä sillä saisi? No se on ensinnäkin yhtä paljon kuin ulkoministeriön ja oikeusministeriön budjetit yhteensä, tai itse asiassa enemmän. Se on 6 kertaa enemmän kuin mitä käytetään eduskuntaa, presidenttiä ja valtioneuvostoon yhteensä. 6 kertaa enemmän. Mitä sillä saataisiin? Tuhansia opettajia,
tuhansia poliiseja, siis tai tuhansia sairaanhoitajia tai tuhansia sosiaalityöntekijöitä. Siis tällä korkomenoihin menevällä rahalla saataisiin hyvinvointipalveluja huomattavasti vahvistettua. Ja jatkossa korkomenot uhkaa vain nousta, koska korkotaso on edelleen noussa. Tätä se tarkoittaa, kun velkaannutaan holtittomasti. Puhe siitä, että ei velkoja tarvitse maksaa takaisin, se voi olla jopa totta, kun korvataan velat uusilla veloilla. Mutta niistä korkomenoista, niitä ei pääse kukaan karkuun. Viimeaikaisten gallupien valossa perussuomalaisten kannatus on vahvasti nousussa. He ohittivat demarit gallupien kakkospuolueena. Mulla on tuttuja, jotka sanoo, että he eivät äänestä kokoomusta, koska haluavat mieluummin Marinin jatkavan pääministerinä kuin Petteri Orpon tulevan sille paikalle. Nyt jos käy niin kuin nyt näyttää, että vaihtoehdot ovatkin kokoomus ja perussuomalaiset, niin mun pitää kysyä näiltä mun tutulta, että mitä te nyt sitten äänestätte, kun valinta on siis kokoomuksen ja perussuomalaisten välillä. Tältä näyttää tällä hetkellä, mutta paljonhan ehtii vielä muuttua. Moikka!